Flood. Sandellemme keskikaistalla. Melkoinen sumppu on siinä vastassa, mutta Sandell saa pelattua laidalle vauhtiin ja Meskanen 3-5. Melkoista karnevaalia kyllä nyt takametsässä eletään. Illan 8. maali kaiken kaikkiaan. Meskasen tämän kauden 10. osuma. Ja 11 minuuttia ja risat on vielä aikaa. Kun seuraavaksi tulee jälleen Meskanen! 4-5, mitä täällä tapahtuu? ...48-18 oli tuon edellisen maalin syntyaika ja nyt on sitten 48-41 ja Meskanen täräyttää jälleen kiekon häkkiin.